Laskimoverinäytteenotto avotekniikalla. Laskimoverinäytteenotossa tarvittavat välineet, käsihuuhde, ihon desinfektioaine ja tehdaspuhtaat taitokset tai käyttövalmiit alkoholitaitokset. Staasi. Tehdaspuhtaat suojakäsineet, näytteenottoputket ja putkiteline, näytteenottoneula, koot 18, 19 tai 20 kaukea ja neulan pituus 40 mm. Särmäisjäteastia, tehdaspuhtaat taitokset, ihoteippi tai sideharso. Potilaan tunnistaminen näytteenotossa. Potilaan tunnistamiseen kuuluu potilaan tunnistaminen samaksi henkilöksi, jolle tutkimukset on tilattu. Näytteenottaja pyytää potilasta esittämään Kela-kortin tai viranomaisen myöntämän henkilökortin sekä kertomaan nimensä ja henkilötunnuksensa. Näytteenottaja varmistaa vielä ennen näytteiden ottamista, että tietokoneen näytöllä on oikean potilaan tiedot ja kaikissa tulostetuissa tarroissa on potilaan oikeat tiedot. Sairaalahoidossa olevan potilaan kohdalla näytteenottaja suorittaa tunnistuksen vertaamalla potilaan tunnisterannekkeen nimeä ja henkilötunnusta tai QR-koodia tulostettujen tarrojen tietoihin. Tiedot varmistetaan lisäksi kysymällä potilaan nimi ja henkilötunnus aina, kun se on mahdollista. Desinfioi kädet. Esittäydy potilaalle, varmista potilaan henkilöllisyys sekä kerro toimenpiteestä. Jos näytteet vaativat ennakkovalmistautumista, niin näytteenottajan tulee varmistaa potilaalta, onko hän valmistautunut näytteenottoon annettujen ohjeiden mukaisesti. Kiristä tarvittaessa staasi noin 10 cm pistokohdan yläpuolelle ja etsi näytteenottoon sopiva laskimo palpoimalla kyynärtaipeen pinnallisia laskimoita. Potilasta voidaan pyytää puristamaan kätensä nyrkkiin suonen löytämiseksi. Staasi saa olla korkeintaan 1 minuutin ajan kiristettynä tutkimuksesta riippuen, jonka jälkeen tulee pitää 2 minuutin tauko. Staasi löysätään tässä kohtaa, koska jos sitä pidetään kiristettynä liian kauan, se vaikuttaa veren koostumukseen. Desinfioi kädet. Ja laita tehdaspuhtaat suojakäsineet. Puhdista potilaan näytteenottokohta desinfektioaineella yhdensuuntaisella vedolla ja anna ihon kuivua. Valitse oikea näytteenottoputki. Huomioi, että avotekniikan näytteenottojärjestys poikkeaa vakuumitekniikan näytteenottojärjestyksestä. Poista näytteenottoputkesta korkki ja aseta putki putkitelineeseen. Avaa näytteenottoneulan suojapakkaus. Kiristä staasi. Huomioi, että joitakin tutkimuksia varten verinäyte tulee ottaa ilman staasia. Ota neulasta etusormi peukalo ote siten, että neulan hiottu pää on ylöspäin, ja irrota neulan suojus. Aseta neulan kanta valmiiksi näyteputken reunaan. Kiristä potilaan iho, jotta laskimo pysyy paikallaan pistettäessä. Vie näytteenottoneula laskimoon suonen suuntaisesti noin 30 asteen kulmassa sen mukaan, miten syvällä laskimo on. Löysää staasi heti, kun verta valuu näytteenottoneulasta. Anna näytteenottoputken täyttyä merkkiviivaan asti. Varo näyteputken ylitäyttöä, koska se lisää muun muassa näytteen hyytymisriskiä. Kun kaikki näytteet on saatu, poista neula ja näytteenottoputki samanaikaisesti laskimosta. Paina pistopaikkaa tehdaspuhtaalla taitoksella. Potilasta voi pyytää myös itse painamaan pistokohtaa. Laske näyteputki putkitelineeseen ja hävitä näytteenottoneula särmäisjäteastiaan.
Suljen näytteenottoputken korkki ja sekoitan näyte välittömästi kääntelemällä putkea ylös alaisin putkivalmistajan ohjeiden mukaisesti. Kiinnitä pistokohdan päällä oleva tehdaspuhdas taitos ihoteipillä. Poista staassi. Ohjaa potilasta painamaan pistokohtaa suoraan 3-5 minuutin ajan mustelman syntymisen estämiseksi. Riisu suojakäsineet suoraan jäteastiaan. Ja desinfioi kädet. Näytteenoton jälkeen. Näytteenottaja kysyy potilaan nimen ja henkilötunnuksen uudestaan ja varmistaa tarrojen vastaavuuden. Näytteenottoputket merkitään välittömästi kiinnittämällä niihin tarkistetut tarrat. Avonäytteenä otettuihin näytteisiin tulee aina lisätä merkintä avotekniikan käytöstä laboratoriota varten.